Kultaista unelmaa pilkottuu täältä. Eli kantarelloja, pieniä nykeröitä alkaa jo löytymään. Kerään ne pois ja aion lisätä tänään hirvipaistin sekaan niitä. Keräsin tuossa jo aikaisemmin niitä ja tein sen virheen, että jätin koirat ja repun keskenään. Ja siellä oli mun eväsleivistä osa jo menossa parempiin suihin. Nyt pitää olla koirat koko ajan kytkettynä vieressä, mutta tästä kerään nämä ja jatkan matkaa sitten. Kypärälahden nuotioalupaikka, eli yksityisten ihmisten ylläpitämä. Tässä on kaksi nuotiopaikkaa. Tässä on toinen ja tuossa vähän matkaa. Toisessa poukamassa on toinen. Nyt tuli Tarmon pää. Tässä ollaan monesti oltu yötä. Ollaan myös siellä toisessakin oltu yötä ja tehty tulia. Kattelin tuossa vähän kanttarelle ja pikkusen löytyi nykeröitä ja ajattelin sitten niitä kerätä. Jos ostas poron tai hirveen lihaa ja tekisi tänään vähän käristystä ja kermakastikkeesta sienistä. Mutta haluan näyttää vähän. Tuossa on yleensäkin ollut tähän aikaan vuodesta tämmöinen kivi pinnassa. Se näkyy tuossa. Siinä on hyvä ollut käynyt heittelemässä, kun tästä lähtee tuo syvänteen alaku sitten tuonne noin. Niin siitä on hyvä käydä heittelemässä. Ja tähän aikaan se kivi on yleensäkin ollut tosissaan pinnassa, mutta nyt se on tuolla veden alla. Että siitä tietää, että veden pinta on vielä vuoden aikaa nähden melko korkea. Johtuen siitä, että oli jäätä ja lunta niin paljon ja vettäkin on satanut tosi reippaasti viime aikoina. Joo, äsken olin tuossa aamusta ennen kuin lähdin keräilemään, niin kävin tuossa muikkuporukan palaverissa. Siinä jutusteltiin ja suunniteltiin, että lähden nyt vaellukselle sunnuntaina. Niin sitten kun tuun sieltä, niin sitten aletaan, mutta mä lupasin laittaa noi verkot ja häslingit huomenna aamuna jo valmiiksi sitten, niin päästään sitten muikkua pyytämään. Ja täytyy sanoa, että on tuo kalastus semmonen ukkoontuva laji, niin kuin metästyskin täällä, että ei taho oikein innostua. Toinen poika nyt on vähän käynyt, mutta ei niinku nuorempaa poikaa esimerkiksi saa mukaan siihen, että olisi tosi hyvä, jos sais nuoria mukaan opettelemaan kalastushommia, mutta ei ne oikein. Näytä taas. Hieno on järvimais. Keitele on järven nimi. Suku kysyy mikä. Joo, kanttarelle vähän keräsi ja vielä olisi tarkoitus käydä hakemassa mustikoita. Ei nyt ihan ämpäritolkulla tänään, mutta sen verran, että saisi tehtyä mustikkapiirakan sitten jälkiruoksi. Että vielä ei ole niin kypsiä, että saisi poimurilla lähteä keräämään. Ja itse en kyllä itse asiassa hirveästi poimurilla edes kerääkään. Että mähän kerään käsiä suoraan pusseihin ja rasioihin, niin ei tarvi sitten siivota ollenkaan. Että niistä tulee valmiiksi siivottu. Että kotona lisää vaan sit sokerit ja pakkaseen, mutta vielä ei ole silleen, että keräisi joku lähti moottorille. Mutta pidän nyt evästauon. Otin kahvia mukaan ja voileivät. Ja voileivissä on koirien nuo. Niissä on koirien hampaanjäljet. Kun ensimmäisessä kohdassa, missä keräsin, niin se kalastusporukan palaverin jälkeen jäin kerää vielä siihen rantaan niitä sieniä, niin kävikin sitten sillä tavalla, että toi ei mennä auet termospulukkoon. Niin. Jätin repuu siihen ja koirat kiinni. Ja mä katsoin, että mitähän niillä nyt on. Ne jostain alkoi tappelemaan. Niin mun eväsleipäpussi oli niiden suussa. Että niissä on nyt leivissä varmaan hampaankuvat, mutta eihän mie ottaa pois ne. Että eikä se ole vaarallista, jos vähän koira hampaanjälki. Se on kahvia. Elä Luna kahvia juo. Luna. Kahvia haluaisin. Nyt sinne meni joku kärpänenkin. Mä kärän. Aina ylimääräisiä mausteita kahves. Kyllä. Joo. Voileivät on tosissaan täällä. Ne on vähän sen näköiset, että mitä? Oo, siinä hampaankuva. Kyllä joo. Minun voileivät.
Mutta jatketaan kohta, kun voileivät syöty. Tietenkinhän sitä voileipää piti tarjota tuota noille kavereillekin vielä, vaikka niissä oli jo valmis hampaankuva. Kyllä koirista saa hyvät ystävät aina, kun muistaa niilläkin paistaa makkara tai antaa voileipää. Itse joutaa nälkää nähdä, vai mitä? Kyllä maistuu kahvit hyvälle täällä luonnossa, ei voi muuta sanoa. Joo, tosissaan sunnuntaina lähdetään vähän silleen road trip tyyppisesti vaeltamaan, koska muka lähtee lapsia ja mun isä. Eli lähtee omat pojat ja sitten vielä sen tuttava perheen kaksospojat mukaan. Ei sitten ihan lähetä niiden kanssa 2 viikkoa jonnekin. Kiikka syö päästä. 2 viikkoa jonnekin telttailemaan ja kävelemään. Et se on lapsille ehkä, ne ei lähde koskaan ikinä mukaan. Ei siinä enää ole voileipää. Nyt tapellaan pelkästään bussista. Niin, ei lähetä silleen reissuun. Mutta meillä on yhdessä paikkaa meillä on mökki. Ja sitten meillä on asuntoauto ja me kierrellään vähän siellä sun täällä. Pitäisi tänään vähän katsoa, että mitkä on sitten sellaisia päiväretkikohteita, missä käydään. Ja toki mehän meillä on tämä minun ihana 4 koiran kopla mukana ja Lunalla alkanut juoksut. Se yritetään pitää uroksista erossa nyt. Viihettä tänä vuonna ei sentään ole kani mukana niin kuin viime vuonna. Kanista on luovuttu. Mutta semmoista olisi tiiossa. Ja ainakin itse ajattelin käydä Kankaan päässä semmoisessa paikassa kuin Kuninkaanlähde. Ja sitten ajattelin ehkä käydä Ähtärissä vähän vanhoilla juoksuhauvoilla. Mitä muuta ei oo. Joku matkan varrella Onni haluaisi käydä uudestaan Kivikauden kylässä. Minä ehkä haluaisin käydä Julmilla Lammilla. Isä haluaisi käydä Karstulassa. Elikkä en tiedä toteutuuko ihan kaikki missä kaikki haluaa käydä, mutta aikaa meillä on semmoinen 2 viikkoa sitten olla. Ja minä suvenereisesti olen se, joka nukkuu 2 viikkoa teltassa. Että, tai sitten jos ei jaksa telttaa pystyttää ja hyvä tuulinen, ettei itikatkaan syö, niin kyllähän sitä voi nukkua vaikka ihan tarpi alla taivas alla. Se on kiva koirien kanssa. Mutta siinä pääsee eränkäynnin tunnelman. 2 viikkoa telttailee. Sitten osa arvosta selkeä omaa sänkyä. Tai pehmeitä patjoja. Mutta nyt jatkan kahvin juontia ja kohta vähän mustikan keruusta. Elikkä marja alkaa tosissaan ole osittain kypsää, osittain on vielä raakaa, saa mielestäni hetken vielä turvata ennen kuin ihan keräämään lähtisin, mutta kuten näette, niin noi piirakkamarjathan täältä saa jo ihan loistavasti
Ja tuossa oli äsken tulin tähän näin, niin tuossa oli matkan varrella oli jo poimijoita, mutta tosissaan, että näitähän ei vielä koneella kerää ollenkaan, että pitää käsin kerätä piirakkamarjoja. Semmoinen pari viikkoa, niin ne vielä siitä mehustuu. Ja mehustuu nämä. Mutta kyseessä on mustikka, blueberries. Ja tämähän on superfoodia ulkomailla. Se on erittäin terveellistä. Koiratkin syö. Tarmokin syö mustikoita. Joo. Niin. Tulee terve haski elämä, kun syö mustikoita. Vai mitä? Joo. Koirat istuskelee. Ollaan kävelty semmonen 8 kilometriä. Niin tultiin takaisin tähän lähimettään. Kerää vielä näitä piirakkamarjat. Minä tästä kerään. Ja nyt. Mutta seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!